kahvikeitaan tuon vaunun tuota pöydillä. Aha. Ja sitten ne on tässä. Tässä tota väetistun on niin pitkään täällä kuin on lupa. Niin ja sitten katsotaan, että tässä näette, että täällä tätä on tätä tyyliä. Ei. Kato. Joo. Mitäs tehän nyt sanois sitten? No ei, no... Jos sanois näin, että tässä on hommassa saanut kaikkeen tottua. No joo. Mutta onneksi oli tasa-arvon vuoksi, että näkyy niinku miehistä paikkaa. Ei no. Joo. Vähän silmän iloa tässä no. Sitten. Mutta sillä lailla niinku, osa tota, niin väistä niinku, tietää. Me voidaan mennä muualle katsoa. Tässä ei ole, en näin hyvä uskota, arvannutkaan, että näin hyvää näkymällä pystyn tarjoamaan. No, niin. Oikein miehistä vehjyttä. Joo, tämä on ihan, joo. Mutta ihan siis, mielenkiintoista. Niin, mutta tässä siis kaikkea tämmöistä tapahtuu. Nämäkin on siinä 5-16 kesäisiä. Älkää kaikesta ottako mallia, mitä näette. Meinaa noista letukkapojista. Ei kannata.